Mä katsoin TikTokista videoa penkinjalasta, jousitetusta penkinjalasta ja sitten mä kommentoin siihen, kun ajattelin, että tää on joku amerikkalaista hapatusta, että mitä toi maksaa. Ja sitten siinä kävi silleensä, että tuli yksityisviestiä ja toi Janis laittoi mulle viestiä, että että hän valmistaa niitä Latviassa. Ja hän on muuten tulossa Suomeen niin kuin Northern Fishing Games-kilpailuun, että hän voi tuoda mukanaan yhden semmoisen sitten. Ja sitten siitä sovittiin, että mitä se maksaa, ja mä että no onhan tämä niin kuin hyvä vaihtoehto oikeasti, mitä Suomesta niitä saa. Ja sitten oli puhetta, että no mä asun tässä ja mä oon kyllä kilpailun näissä kilpailuissa, ja sitten toki alkoi se kaupankäynti, että no voinko mä auttaa vähän noissa kalapaikoissa, että totta kai voin, ja sitten loppupeleissä niin siinä kävi sitten silleen, että hän totesi, että no saat pitää ihan penkinjalan, että jos apua tulee, ja siinä mielessä semmoinen niin kuin hauska tarina, että miten voi käydä niin, että kommentoit johonkin nettivideoon ja sitten lopputulemaan se, että ne tulee oikeasti tähän naapuriin kisaamaan, ja nyt mulla on omassa veneessä penkinjalka kiinni, ja täytyy todeta, että ihan loistava tuote, että siinä mielessä, niin jos ihmiset niitä kaipaa, niin sitten niitä kannattaa tuolta Janikselta kyllä kysyä. Että. Joo, eli Juhani Tuominen, sä viime vuonna olit kisassa, mutta nyt sulla on jotain ongelmia, et päässyt vai onko vaan työkiireitä? No joo, mulla on työkiireitä, että koska on luottamusedustajana tuossa hyvinvointialueella, niin hyvinvointialue aloitti 5. yhteistoimintaneuvottelut, ja näin ollen niin kerkesin nyt tässä aamulla käymään pyörähtämässä katsomassa tuttuja, ja kohta pitää mennä sitten YT-neuvotteluihin ja hoitaa sitä oikeaa työtä, että ei malttanut jäädä töistä pois kilpailemaan sillä aikaa, kun oikeasti käydään rankkoja YT-neuvotteluita tuolla työpaikalla. Sulla on velipoika kuitenkin vielä kisaa, niin sitä sitten tsempataan. Ehdottomasti sitä pitää tsempata myös, että toivottavasti pärjäävät. Hyvä. Kiitoksia.